Terve! Meillä olisi tarkoitus tänään lähteä tuolla kanotilla vähän kattelemaan. Täällä ollaan Reisjärvellä, Kuivajärvellä ja lähdetään vähän kanottiretkelle. Tervetuloa reissuun! Meillähän kanottina tämmönen tosi vanha ja kulunut ja parhaat päivänsä nähnyt kanotti. Erittäin vakaa tuolla vedessä kyllä, että ihan hyvä sillä on meloa. Lähdetäänkö melo? Lähetään. Joo, ei kai siinä kun laitellaan kanottia vesille. Tästähän me päästään. Tästähän me päästään. Meneekö se aika? Mennäänpä siitä suoraan tästä. Aika mahtavan keli se On. tälle päivälle kuitenkin. Täällä nää on sen puolen mukavia, että vaikka tuuleekin, niin täällä se ei nosteta semmosia aaltoja mitä. Joo, ei nouse kovia aaltoja niin kuin vertaa merellä. Merellähän ne tulee semmoset mainingit, vaikka ei paljon tuulekaan. Joo. Matalasti on vettä. Todella matalasti. Saapa nähdä, ottaako meillä pohja kiinni. Mikä siellä suuri sudenkoren? Tuohon koivun kylkeen. Jees. Se on hyvä. Savutuvalle tultiin. Me on täällä käyty aikaisemminkin jossain meidän videolla. Tämä savutupa on esiteltykin, mutta katsotaanpas tänne uudestaan.
Tääs on jotain. Mm-hmm. Mikä on parempaa kuin nuotiokahvi? Tehdäänpä semmonen kerta. Nyt se on hyvä. Nyt se on hyvä. Joko sulle kai? Aivan. Mitä siellä? Kusiaan. Tässä oli murhepesä vieressä. Niin. Olepa hyvä. Kiitos. Kai me lähdetään sitten meloskelemaan takaisinpäin. Tai kierretään tuota järveä vielä. Vähän kiertelee sitä järveä. Katsotaan mitä sieltä löytyy ja pikkuhiljaa takaisinpäin. Kaatumatta. Bye bye. Tuu sitä polkua pitkin perässä. On kyllä niin hauska tuo pikkusaari tuossa keskellä. Todella nätti. On kyllä niin nätti. Joo, nuo kelot on tosi hienot. Tässähän menetään järven ympärillä tommonen retkeilyreitti. Tästähän pääsee Mäntyjärven kierrokselle ja Kotajärven kierrokselle. Nyt tällä kertaa kierretään tätä järveä näin meloen. No niin, aletaan rantautua. No niin, turvallisesti maissa. Maissa. Melontareissu olisi heitetty. Melontareissu on nyt heitetty. Joo. Ei kaihittu. Ei kaiuttu. Ei kastuttu. Ei. Aivan mahtava keli. On kyllä upea. Lähdetään kotiin. Juh.